Hei, minä olen Heikkisen Kirsi ja minä toimin ammatillisena erityisopettajana ammattioppilaitoksessa. Ja tällä videolla pohdin laadukasta vuorovaikutusta. Ja laadukas vuorovaikutus on mielestäni sellaista, jossa molemmilla osapuolilla on aito halu kuunnella toista ja pyrkiä ymmärrykseen sen toisen kanssa. Eli tietyllä tavalla samanlainen semmoinen tasavertaisuus ja yhteinen kieli ja vähän niin kuin samalla aaltopituudella oleminen. Vuorovaikutus on oleellinen osa minun työtä. Meillä kuuluu siihen tietysti työyhteisön muut jäsenet, eli toiset opettajat ja muu henkilökunta, jonka kanssa sitä työtä tosi paljon yhdessä suunnitellaan, vaikka itse sitä opettajan työtä sitten tehdäänkin niin kuin itsenäisesti. Paitsi siihen kuuluu kyllä sitten ne nuoret, ne opiskelijat ja vuorovaikutus heidän kanssaan. Ja lisäksi myös vuorovaikutus opiskelijoiden huoltajien ja mahdollisten muiden tukijoukkojen kanssa. Perustuu tosi paljon tämä opettajan työ myös tämmöiseen vuorovaikutukseen ja erityisesti tämä erityisopettajan työ. Miten sitten itse toimin siinä ja pyrin luomaan sitä vuorovaikutusta, niin on semmoinen, että mä haluan, että sille vastapuolelle tulee semmoinen tunne, että mä kuuntelen aidosti ja mä aidosti haluan niin kuin ymmärtää häntä. Ja jos ei nyt aina pysty ymmärtämään, niin ainakin pystyn niin kuin hyväksymään ne erilaiset mielipiteet ja erilaiset näkökulmat. Ja pyrin luomaan myös semmoisen rauhallisen, psykologisen, turvallisen tilan, jossa on semmoinen rauha kuulla. Ja sekin kuuluu minusta tärkeänä, että jos vuorovaikutukseen, että sä kysyt tarkentavia kysymyksiä, etkä niin kuin arvaile, että mitä se toinen tuollakin tarkoitti ja rakenna jotakin väärää asiaa, vaan kysyt rehellisesti ja sillä lailla se keskustelu eteneekin sillä lailla joustavasti ja vuorovaikutteisesti. Ja taas vastaavasti, niin mikä sitä huonontaa, niin on tietysti se, että jos ei ole niin kuin aito halu ymmärtääkään sitä toista, vaan haluaa vaan niin kuin jonkun oman asian tuoda aina vaan läpi ja on tosi joustamaton, niin se kyllä vähentää sitä vuorovaikutusta. Ja yleensäkin, jos se vastapuoli kokee, että hän ei tule kuulluksi siinä omassa asiassaan, niin kyllä se vähentää sitä. Ja miten taas sitten täällä verkkoympäristössä sitä voisi tukea, niin tietystikin Teamsissa, Zoomissa on esimerkiksi sellaisia reaktioita voi sinne laittaa, että puhujakin huomaa, että siellä ollaan niin kuin mukana, voi laittaa peukkua tai alapeukkua, niin sekin on sitä vuorovaikutusta. Sitten siellä voi luoda niitä pienempiä tiloja ja ryhmiä, jossa sitten ryhmässä sitä keskustelua enempi tulee ja sitä asioiden niin kuin jakamista ja kokemusten jakamista. Mutta kiitos mielenkiinnosta ja heippa!